Tervetuloa Pommijätkien pariin. Morjes! Ja aivan loistavaa, että löysit tiesi meidän uudelle tuotantokaudelle. Meiltä on nimittäin tulossa 10 aivan huikeeta jaksoa, ja sun ei kannata missata yhtäkään niistä, eli pistäpä saman tien kanava tilaukseen. Tästä lähtien 10 viikon ajan joka perjantai tuut saamaan kello 17 uuden Pommijätkien jakson nähtäväksi. Juurikin näin. Tällä kertaa meillä on aiheena viidakoita ja koko maailmaa vavisuttanut nafteeni- ja palmitiinihappo eli napalmi. Kaikille armeijan käynneille napalmi on varmasti tuttu nimenä, mutta nyt ei kuitenkaan puhuta siitä muonituskeskuksen perunamuusista, vaan ihan oikeasta sodassa käytöstä aseesta. Napalmin esiasteitahan on käytetty sodassa kautta aikojen. Jo keskiajalla sotilaat kaatoivat kuumaa öljyä ja esimerkiksi palavaa tervaa vihollisten niskaan heidän kukistamisekseen. 1942 kehitettiin ensimmäinen varsinainen napalmi, ja tämän keksinnön takana oli Harvardin yliopiston kemistit ja amerikkalaiset Standard Oil ja DuPont-yhtiöt. Napalmin isänä voidaankin siis pitää tuolloin tutkimusryhmää johtanutta kemistiä Louis Fieseria. Tämä ensimmäinen napalmi oli hyvin yleisesti käytössä toisessa maailmansodassa. Tuolloin se koostui erilaisista kumituotteiden jauhoista ja polttoaineesta. Yhdessä nämä muodostivat sitkeän liisterin, joka paloi jopa 1000 asteen kuumuudella. Aineen sytyttämiseen käytettiinkin yleensä termiittiä tai jotakin muuta varmatoimista pyroteknistä sytytintä. Vuonna 1965 kehitettiin nykyaikainen napalmi B, jonka raaka-aineena toimi bensiini sekä styroksi. Tämä oli vieläkin tuhovoimaisempi aikaisempiin verrattuna, sillä tämä paloi huomattavasti pitempään ja oli lähes mahdoton sammuttaa. Tämän napalmi B:n sytyttimenä toimi valkoinen fosfori, joka ei sammunut edes veden alla. Tämän helvetin tulen sammuttaminen tapahtuikin siis ainoastaan maahan hautautumalla, mutta napalmi-iskun sattuessa olikin jo vähän myöhäistä. Jos napalmin käyttöä haluaa laittaa mittoihin, niin yksistään amerikkalaiset kylvi sitä Vietnamiin sellaiset 388 000 tonnia, heti perään Koreaa 32 000 tonnia ja vielä lopuksi Japaniin 16 000 tonnia, eli siis aivan käsittämättömiä määriä. Nykyisin tämä aine on onneksi luokiteltu YK:n kiellettyjen aineiden listalle, joten toivottavasti tätä napalmia ei tulla ikinä enää sodissa näkemään. Mutta koska me ollaan pommijätkiä ja tehdään asioita rauhan ja tieteen merkeissä, joten Joni, lähdetäänkö napalmin keittoon? Pommipuistoon siis. Why you wanna run away? Why you gotta be afraid? I wish I could make you stay, 'cause baby I love you. Why you tryna break us up when I'm tryna build it up? I wish I could make... Ja täällä on tää Henkan yllätys meille, mutta se ei suinkaan ole sitä itseään, vaan se on alumiinia. Näin, laitetaan ensin pikkasen tuohon pintaan, sitten vähän sekoitellaan ja lisätään sitten taas tot massaa. Pienissä määrissä saadaan se tasaisesti sekaisin. Tasaisen sekaisin niin kuin jokainen pommijätkä. Otetaan vähän bensoja pois, näin. Ja näin. Ja tehdään ensimmäinen tämän tarttumistesti, eli nyt kun siitä haihtuu tuo bensa vähän pois, että saadaan se käyttömuotoon, niin miten se pysyy tässä kivessä kiinni? Yksi. Kyllähän se palaa. Kyllä tuntuu kuumalta. Tämähän ei näköjään lähdekään sille ihan räjähtämällä liekkeihin, vaan tää syttyy tälle vähän hitaammin, mutta palaa sitäkin voimakkaammin ja sen pidempään. Siis tähän tarttuu lapioon kiinni ihan totaalisesti. Yritäpä tämmöstä nyt sitten sammuttaa. Vaikka kuinka
yrität siinä tamppaa sammuksi, niin ei hemmetti, leviää vaan. Ihmisenä kun sä palat ton napalmin alla, millä sä hautaat itses tonne maan alle? Ja se, että sä rupeat laappimaan sitä näin itses päältä pois, niin sä levität sen vaan pahemmin. Että todella iljettävää tavaraa ja sitä ei niskaansa saa. Nyt on tätä meidän napalmia vähän jo polteltu. Seuraavana tehdään testi, että mitä jos tää napalmi laittaa rautaputkeen, jonka pohjalla on pieni räjähde. Niin saadaanko tää meidän napalmi lentämään tänne ilmaa näyttävästi jo palavana? Noniin, taas meidän historian ensimmäinen napalmin ammuntahetki putkesta. Kyllä. Jos tulee polttoainetta tai jos tulee napalmia tänne meitä kohti, niin jos on sitten oja sukeltaa, niin saadaan sammumaan iholta napalmit. 3, 2, 1. Palava sälä tulee siellä sun täällä alas. Tää on aika paljon lentänyt tänne ympäriinsä palamattomana. Näin. Täällä maassa on ympäriinsä nyt tätä napalmia. Mutta mikään tästä, mikä tuli tänne alas pisaroina, ei syttynyt palamaan. Johtuu lähinnä siitä, että toi isku tuonne pohjaan oli kumminkin niin kova. Että se vaan ei syttyä palamaan, kun se vaan lähtee niin kovaa tuossa putkesta. Pehmeämpi panos, enemmän bensaa. Ja laakeampi astia. Niin, laakeampi astia. Ei näin tiukkaa suunnattu. Kyllä. Enemmän pinta-alaa ampumiseen ja pehmeämmällä panoksella. Joo. No niin, ainakin astian koko on vähän laakeampi kuin äsken. Eikä niin vähänkään, itse asiassa aika paljonkin laakeampi. Ja tää on meidän tällainen wokkipannu, eli suuntauskartio. Tää vähän pensaa tälleen, kato. Saat mieltä. No niin, se on sitten toinen yritys. Äsken meni pieleen. Nyt ei varmastikaan enää mene. 3, 2, 1. Ui vitsit, miten makeen näköistä. Nyt oli siisti. Ja oikeesti oli pirun makeen näköinen. Se oli hienon näköinen. Se paloi ilmassa ja toi koko lälle. Ja nyt tää paikka palaa niinku pitääkin näillä määrillä. Kyllä. Ai juku, että mä rakastan napalmin tuoksua heti aamusta. Used to pull up, not swerve, no time for the snakes, time to put them in the dirt, that's word. I gotta get it, it's in my DNA. You only see the highlights, don't know what it takes. Last year stressing, got no sleep. Now I'm right between the courtside and nosebleeds. I see the hate, they don't wanna see. Äskeinen pommi oli ihan törkeen kova. Siinä meni kaikki just niin kuin piti. Joo, määrät oli just sopivia, mutta seuraavaksi me voitaisiin kokeilla tästä X200 maamiinatyyppistä pommia. Eli käytetty Korean sodassa, erittäin tuhovoimainen. No niin, Joni, se olisi sitten X200 maamiina. Jep, katsotaan kun käy. Huhhuh. Mennään sitten. 3, 2, 1. Oh! Wow! Se oli pirun makeen näköinen. Oli. Mutta pikkusen liian pitkää toi meidän napalmi oli tuolla meidän astioissa. Joo, siinä pääsi käymään niin, että tämä napalmin pinta siinä astiassa kuivu ja nahkottu sellaiseksi paksuksi tahmeeksi tavaraksi, mikä ei sitten oikeastaan revennyt sitä rikki ja hajonnut ollenkaan, vaan se meni ilmansa yhtenä klönttinä ja tippui alas. Eikä tavallaan se tehty 2 huomiota tänään jo napalmin kanssa. Toinen se, että pitää olla volyymia, kun sitä ammutaan, ja toinen myös se, että myös se tuote pääsee menemään vanhaksi. Käyntiin kuin palmun alla. Joni, mulla olisi tällainen idea. Nyt kun toi rellu, niin kun se viimeisiä päiviä vähän niin kuin äsken
niinku henkäs. Loppuu bensa. Jos on niinku loppuu bensa, niin... niin pistää se auton tohon pommin viereen. Niin, että se olisi ajanut maamiinaa. Niin. Hemmetin hyvä idea. Ja laita peukku ylös tälle video, jos haluatte, että Henkalle ostaa henkselit. Lola. Alright, hei, se olisi tän illan, tai no, illan päälähtö nimittäin. Meillä on tässä 4 kappaletta 10 litran napalmikartioita. Ja meillä on mukana myös täällä Stuntti Sami sekä tällainen Rellu Clion henkilöauto. Koska napalmi on tehty tarttumiseen ja se on tahmeita niin kuin itsessään, niin otetaan selvää, jääkö se hyvin kiinni? Onko se niin kuin tällainen oikeasti tahmamaisen tappava, niin kuin kaikki meitä pelottelee? Jes, eli nyt siellä olisi Stuntti Sami ja Rellu. Ja kokeillaan vähän, miten noi napalmit tarttuu näihin pintoihin. Mitä jää autosta, mitä jää miehestä. Älä muuta sano. 3, 2, 1. Oh my god! Wow! Toi oli ihan törkeä hyvän näköinen. Mä en kestä. Morjesta! Oi vitsit! Oi vitsit! Oh shit! Oh fuck! Okei! Mikä täällä on tilanne? Oh fuck! Joo, okei! Okei, mikä tilanne täällä on? Ihan suhkot tää tilanne. Pääpuntti on tulessa. Mutta kyllä mullakin puntti tulessa. Okei! Joo, ei kyllä hyvää. Tiedät, että tää napalmi jos käy kiinni. Näin, eli nyt nähtiin tää tuhovoima. Täällä on nukke aivan tulessa. Stuntti Sami on siis aivan loppuun palannut kaveri. Ei jäänyt epäselvyyksiä napalmin armottomuudesta. Joo, ei todellakaan. Stuntti Samikin sai kokea sen aika karulla tavalla. Ja no, Rellu oli ihan tulessa, mutta sen mä kyllä sammutin heti ensimmäisenä. Mun mielestä jätetään napalmi tällä kertaa ja tehdään taas ensi kerralla jotain täysin uutta. Joo, pistähän tässä vaiheessa kommenttia tonne alas, että tykkäsitkö jaksosta ja anna meille yläpeukku. Se olisi sillä tällä kertaa. Morjesta!